Commons on tuttu sanana. Kuusi on kuullut tämän sanan. Kuinka moni ymmärtää, mitä se tarkoittaa? Tulee vastaan niin monessa paikkaa, nykyään kun pikkusen katsoissa sivua tarkemmin, niin siellä on monesti löytää tuon sieltä. Joo. Sieltä alalajasta. Joo, tota, kyllä. Eli Creative Commons löytyy ihan suomessakin creativecommons.fi. Okei, perusajatus on siis se, että oikeastaan kaikissa maissa nykyisin, jos tehdään teos, eli jotain, joka ylittää teoskysymyksen, mikä siinä on tietysti oma kysymyksensä, että mikä ylittää, niin siinä automaattisesti on tekijänoikeus. Mikä tarkoittaa, tekijänoikeus sinänsä on vähän huono suomennos, siis copyright, eli kopion teko-oikeus olisi tavallaan se oikea sana. Eli sille, joka sen teoksen on tehnyt, hänellä on oikeus määrätä, että kuka sitä saa tehdä kopioita. Joo, tekijänoikeus tuli silloin 1700-luvulla, kun sitä ennen teoksen kopiointi tarkoitti, että otetaan yksi munkin kammio 20 vuotta ja sieltä tulee yksi kopio kirjasta. Mutta sitten Gutenberg ja niin päin pois, kun se sitten uusi teoskopio tuleekin sieltä rämps ulos vaan, niin sitten ajateltiin, että okei, tämä nyt on vähän huono juttu, että jos joku sitten panostaa omaa aikaa ja vaivaa ja tekee jonkun luovan tuotoksen, niin sitten muut vaan rämps tekee kopioita, niin se voi niinku, se niinku haittaa, tai siis niinku ei rohkaise ihmisiä olemaan luovia. Joten sitten perustettiin Englannissa Statute of Anne, 1710 muistaakseni, tekijänoikeus, eli teoksen tekijällä on yksinoikeus päättää, että kuka tekee kopioita 14 vuoden ajan. Ja sen jälkeen se on vapaata riistaa. Okei, vapaa riistaa, mutta sen jälkeen se on siis yhteistä hyvää, sanotaan näin. Että jos nyt ajatellaan, koko ihmiskunnan kulttuurihan on sitä, että se rakentuu olemassa olevan päälle. Mikä siis tiede, kulttuuri, kaikki, se on standing on the shoulders of giants. Aina me rakennetaan, remiksataan, jos nykytermistöä käyttää, mutta otetaan niin ideoita palasia jostain ja tehdään sitten jotain uutta. Koko ihmiskunnan historiassa ainoa poikkeuspätkä on noin 1900-luku, jossa tekijänoikeus sitten paisui yhtäkkiä kestämään 50-95 vuotta tekijän kuoleman jälkeen. Sitten voi miettiä, että tavallaan alun perin haetaan, että okei, se teoksen sun 14 vuotta aikaa niin kuin saada siitä jotain hyötyä. Ja sitten muut voi niin kuin lähteä rakentelemaan sitä uusia juttuja. Niin okei. Okay. Sitten voi miettiä, että kuinka paljon tämä keksijä nyt, tai siis tämä luova taiteilija sitten vielä hyötyy 90 vuotta oman kuolemansa jälkeen siitä, että edelleenkään kukaan muu ei saa tehdä sillä teoksella mitään. Mutta niin. Taustalta nyt löytyy isoja mediataloja, muun muassa Disney, mikä on sinänsä hassua, että jos nyt ajattelee, että mitä Disney teki, Disneyn isot jutut, niin kuin Tuhkimot ja Mickey Jenkin se esiintyminen Steamboat Willissä, niin ne kaikki oli remiksaukset. Ne on vanhoja kansansatuja tai aikaisemmin tehtyjä elokuvia, jossa sitten vaan Disney toteaa tiimille, että hei, tehdään toi. Ja sitten kuitenkin syntyi siitä, että se oli tavallaan se jokamieshahmo siellä sitten siinä laajassa. Sitten vaan kävi jotenkin silleen, että sitten kun Walt Disney oli vähän liian menestyksekäs tässä remiksauksessaan, että sitten kun hän kuoli, niin sitten tavallaan se firman johto muutti suuntaan aika paljon, että sen sijaan, että jatketaan tätä remiksauskulttuuria, niin yhtäkkiä tulikin sen olemassa olevien trademarkien suojaaminen. Ja Disney-lompauksellahan se tekijänoikeus aina sitten rupesi kasvamaan, ja nyt se sitten on siellä firmalla se 95 vuotta viimeisestä julkaisusta, jotta kukaan ei voi tehdä laillisesti piirtää mitkiin jätä. Okei. Okay. Tämä nyt on vähän tämmöinen, huomaat, että minulla on mielipide asiasta. Mutta pointti tavallaan se, että kulttuuri ja tiede edistyy sillä, kun asioita tulee siihen yhteiseen hyvään, siihen public domainiin tai siihen commonsiin, jolloin siitä voidaan rakentaa jotain uutta. Et ihan niin kuin se Disneyn tuhkimopiirretty sisäänsä, se ihan olemassa oleva satu, joka ihan suoraan vaan kopioitiin juonineen ja hahmoineen ja sitten vaan piirrettiin se
Et se niinku kysyy, että no okei, okay, tää on tehty, niin miksei kukaan nyt saa niinku sen pohjalta tehdä jotain muuta? No ei saa, koska jos 5 vuotta julkaisusta. Yes. Niin. Joo, ja varmaan se maailman tunnetun laulu Happy Birthday to You, sitäkään ei saa julkisesti laulaa, jos ei ole maksanut rojalteja ensi Warnerille. Se on edelleen tekemään kyllä suojaa. No niin. Jos ja kun te luotte ihan mitä tahansa, joka ylittää teoskynnyksen, niin lähtökohtaisesti siinä tulee copyright, eli kukaan ei saa tehdä sitä kopiota ennen kuin on kulunut 50-70 vuotta teidän kuolemastanne. Mikä tietysti, jos niin vaikutus, että te haluatte laittaa sen avoimesti ja sitten teitä ei haittaa, jos joku muu vaikka käyttää teidän piirtämää kuvaa omassa esityksessään, niin se nyt on tietysti vähän niin kuin pykälä. Ja tavallaan se täytyy sanoa, että no mitenkä se sitten voisi ilmaista, että hei, kyllä tätä saa käyttää. No, kyse on siitä, että annetaan sitten lisenssi. Mutta sekin on sitten etenkin täällä webissä, se on vähän työlästä, jos jokaisen, joka haluaa käyttää erikseen, lähettää sähköpostia, että hei, saisinko käyttää tätä sun kuvaasi tilanteessa X. Ja sitten se vastaa, että joo, tietenkin. Niin sitten jos sitä on tuhansia, niin saattaa olla vähän työlästä. Joo, tästä muistan siis jo 10 vuoden takaa, kun verkko-opetus alkoi, niin silloin kun mietittiin, että kuvia käytetään tai jotain muuta, niin silloin suositeltiin, että hyvä tapa on se, että jos linkitetään tai käytetään jotain, niin lähetetään viesti sille, joka sen on tehnyt ja kysytään. Niin, koska lähtökohtaisesti kuva tekijänoikeudet kuuluu sen kuvan ottajalle pisteen, jos sehän on myöhemmin jollekin toisella, jolloin kuuluu sillä. Joo, mutta Creative Commons on nyt tällä hetkellä se maailman eniten käytetty avointen sisältöjen lisensointijärjestelmä. Kuulostaa tosi monimutkaiselta, mutta ei se oikeastaan ole. Mä voin tästä nopeasti vaikka näyttää. Jos nyt haluaisin vaikka julkaista vaikka tämän äskeisen presentaation netissä, niin mä voin täältä mennä tämmöiseen lisenssivalitsimeen. Se kysyy minulta 3 kysymystä. Eli saa, että peruslähtökohtaisesti, että tämä on avoimesti netissä ja sitä saa ihmiset ottaa ja saa jakaa eteenpäin sellaisenaan. Että se on niin se lähtökohta. Eli että jos joku nyt saa downloadtua kopion tästä näin, niin se voi sitten laittaa vaikka omalle sivulle ja sieltä ihmiset kokopiosta eteenpäin. Mutta pitää mainita salkuperäisen tekijän nimi. Että sitä ei saa sieltä, tai niin, siis sitä ei saa sieltä hävittää. Ne on nyt lähtökohta. Sitten tässä on pari vaihtoehtoa. Että antaako tämän lisenssioikeuden tehdä kaupallista toimintaa? Eli saako joku vaikka myydä sitten sitä presentaatiota vaikka 5 kappalehintaan? Juu vai ei? Tämä on vaikka juu. Jos joku nyt tästä mun presiksestä saa, ja meidän tekemistä saa 5 kappalehintaan, niin hyvä. En mä mennä ole sitä tätä myymässä nyt tuolla kaupallista. Kun menee tuonne hollarin viereen niitä kokeita jakelemaan ja tiedän sitä erotus, niin ei se ole muuta pois. Mä en olisi siellä myymässä niin. Toinen kysymys, saako sitä teosta muokata? Jos sanoo ei, niin sitä saa jakaa vain ainoastaan samassa olomuodossa. Mutta esimerkiksi valokuvien liittäminen niin kuin kokoelma kirjaan lasketaan, että silloin se valokuva tai se graafinen teos ei muutu, että se esimerkiksi on sallittu. Mutta muokkaaminen voi tarkoittaa sitä, että vaikka niin oikeasti vähän Photoshopa tai tehdä sitä tarvota. 2 vaihtoehtoa, että joko saa tai sitten saa, kunhan jakaa sen muutetun samalla lisenssillä. Eli tämä nyt on se copyleft, tai se tarttuva, tai se jopa viraali lisenssimuoto, niin kuin jotkut haluaa sanoa, että se on oikein paha ja kaikki. Mutta siis tavallaan pointti siis se, että jos tämä mun presis on tuolla netissä, vaikka tämmöisellä yhdistelmällä, jos joku sitten ottaa sen presiksen ja muokkaa siitä ja lisää sinne uusia juttuja, täydentää ja tekee sitä paremman, ja laittaa sen nettiin, niin tällä varmistaa se, että okei, hänen pitää laittaa sen nettiin samoilla ehdoilla, jolloin mulla on sitten oikeus ottaa tämä parannettu versio ja ruveta itse käyttää sitä. Jolloin, miten se kävikään, että se joku nyt teki sitä paremman oman käyttöönsä, mutta hei, mäkin tiedäsin, että mulla on nyt parempi presis kuin mitä mulla olikaan, mutta mulla ei tehdä mitään töitä sinne eteen. Eli tämä on siinä mielessä niin kuin aika kiva, että se niin kuin pitää huolta, että se vapaus säilyy. Ja tavallaan se voi, jos se oikeasti lähtee siitä yhteisöllisesti ja aletaan rakentaa jotain tosi hienoa siitä, niin se sitten pysyy vapaana, eikä joku jossain vaiheessa sanoa, että mä tein muutokset, max, full copyright, kukaan ei saa koskea siihen. Joo, okei, okay. Sitten no vielä voi valita sitten, haluatko, että onko sä millä kielellä lähinnä vaihtoehtoja, että on joko suomi tai sitten
none of the above, jolloin siitä tulee semmoinen niin yleinen, niin kuin ei-lokalisoitu lisenssi. Sekin on ihan hyvä ratkaisu. Siitä tulee tarkentaa, jos nyt haluaa sitten, että jos nyt on vaikka minkä muotoinen se sitten onkaan, niin sitten voi antaa tiedot, että mikä sun nimi on täällä, niin sitten vähän meitä dataa sille lisää. Mutta ne on vapaaehtoisia, noin painetaan, niin sieltä tulee lisenssi. Tällainen, tuossa on logo, jonka voi laittaa siihen kylkeen. Tuossa on HTML-snippet, jonka voi ränsästä, jos se on webissä jotenkin olemassa. Ja se mikä näissä lisensseissä on hyvää, eli tässä on nyt niin kuin muutama eri variaatio eri tilanteisiin, niin se on hyvää se, että sitten lisenssistä löytyisi tämmöinen täysin niin kuin suomenkielinen ohjas. Kas no, tuossa se lisenssi on niin kuin ihmisen ymmärtämäinen. Sinulla on vapaus jakaa, remiksata, seuraavalla ehdolla. Mainitset teoksen tekijän ja julkaiset samalla lisenssillä. Se oli siinä, ei ole kauempaa. Tästä samasta lisenssistä löytyy myös kaksi muuta muotoa. Toinen on RDF-formaatti, jota tietokoneet ymmärtää, jolloin voi esimerkiksi Googlessa tai muilla hakukoneilla voi tehdä hakuhaun, niin rajoittaa, että haluan vain tietynlaisia vapaita vapaita resursseja hakutuloksiin, jolloin ei tarvitse katsella niitä full copyright-tuloksia. Voi varmistua, että okei, tämä sisältö on verkattu, että tätä mä saan käyttää. Ja se kolmas formaatti on sitten se lakimiesten ymmärtämä semmoinen pätkä, jolla voisi mennä oikeuteen, jos joku menee rikkomaan noita lisenssiä. Ja ne on sitten testattu ja havaittu toimiviksi. Eli tavallaan toi lokalisointi, se, että valitaan suomalainen, niin siinä tavallaan on se, että sen on siis suomalaiset lakimiehet sitten käyneet sen lakipumaskan lävitse ja kääntäneet sen silleen, että se mahdollisimman varmasti on sitten Suomen oikeusistuimessa pätevä. Mutta joo, että tavallaan sen takia niitä, näitä CC-merkintöjä näkyy tuolla netissä aika paljon, mutta aika helppo tehdä. Ei sinne monta kysymystä tarvinnut vastata ja sieltä se tulee se lisenssimerkintö. Sitten se vaan on siinä tavallaan kenenkään, jota voidaan kysyä sähköpostilla, että saanko minä nyt käyttää tätä. Vaan siitä näkee, että tuossa on lisenssi, että näillä ehdoilla. Jos sitten on sellainen tilanne, että nämä ehdot eivät käy, niin aina voi lähteä sähköpostiin kysyä, että hei, mä tarvitsin vähän niin kuin jotain muuta, että saanko sen pitäisi maksaa jotain käväskaljalla, millä tämä hoituu. Koska se teoksen omistajahan voi antaa eri lisenssejä eri ihmisille, jos sillä tuntuu. Tuo on vaan se, että mikä annetaan tavallaan koko maailmalle, että tällä lähdetään liikkeelle. Joo. Se ehkä voisi sanoa, että nythän kun Aalto-korkeakoulukirjastolla on hanke opinnäyttöiden verkkoon laittamista, niin mun mielestä sitä koskee sitten myöskin tämä. Että siinä vaan on suhtana, että se laitetaan tämä kritiikkoon. Miten onko se ilmoitettu opiskelijoille? Tietääkö sitä? Ei sitä vielä ole se otettu käyttöön, että sehän on nyt joissakin ammattikorkeakoulussa pilottihankkeena kokeiluna menossa ja sitä kokeillaan. Ja meillä sitä oltiin jo ajamassa sillä tavalla Oulussa, että se on tullut syksynä, mutta se nyt vähän niin kuin tuli ryppäystä koko projekti ilmeisesti, että siinä tutkitaan sitten monenlaisia vielä lisää. Joo, koska siis mullekin niin vuodenvaihteessa sanoin opiskelijoille, että lähettää PDF-nä kirjastoon, mutta nyt mä kuulin just viime viikolla, että eipä se lähetettykään. Yes. Nämä on ihan tärkeitä asioita. Kyllä. Ja tietenkin siinä vaiheessa, kun te käytätte netissä olevia teoksia, niin jos se lukee se Creative Commons, niin pitäisi katsoa, että mitkä ne lisäännöt siinä on. Niin tiedätte sitten, että mihin sitä voisi olla tärkeää. Tässä on tämmöinen ikäinen huokaavio julkaisen avuksi, että miten voi itse päättää, että millaisella lisäksi haluaa julkaista. Tuota lähdetään. Ensimmäinen kysymys, sallitteko te tehneet teoksen yksityiskäytön? Jos ette, niin älkää laittako sitä minnekään, mistä ihmiset löytää sen. Koska yksityiskäyttö on aina sallittu. Ja sitten pidätte sen visuaalisessa kassataamissa. Okei, no jos yksityiskäyttö on ok, niin sitten kysymys, saako ihmiset jakaa sitä eteenpäin? Vai oletteko te ainoa, joka sitä jakelee? Jos ei, niin sitten laitetaan copyright. Se oli sillä selkeä. No copyright-merkintä ei tarvitse laittaa. Jos ette laita mitään lisäksi, niin silloin se on full copyright. Mutta jos sallitaan edelleen jakaminen, niin sitten lähdetään Creative Commons by Attribution -ehdolla, joka siinä on aina vakituisesti mukana. Kymysys, sallitaanko kaupallinen käyttö? Juu, ei. Jos ei, niin lisätään NC, eli non-commercial-ehto. Ja nyt tietysti kaupallisen toiminnan kielon kanssa on ongelmia, koska missään tuossa lisenssitekstissä eikä oikeastaan missään muuallakaan, minkään maan lakitekstissä on hyvin määritelty, mitä kaupallinen toiminta on.
Eli se on veteen piirretty viiva. Ja se on aina lakijutus, aika niin huono jutus, se veteen piirretty viiva. Eli... Niin se on ammattikorkeakoulussa, ettei just ongelma, että onko se kaupallista vai ei. Niin, et heti, kun, koska opetustilanne esimerkiksi on julkinen tilanne, ne ei ole teidän kavereita, joilla te sitä puhutte, niin se on kaupallista, tai siis se on sitten julkinen tilanne, jolla sitten niinku, täytyy heti miettiä, että onko se kaupallista toimintaa. Että okei, peruskouluopetus Suomessa ei varmastikaan ole kaupallista toimintaa, mutta esimerkiksi jos ammattikorkeakoulu on yksityisoikeudellisen säätiön omistuksessa, niin onko se kaupallista toimintaa vai ei. Entäs sitten, jos meitä tekee vaikka jotain yrityskonsultaatiokeikkoja ja otatte rahaa, niin sitten se aika varmasti on jo kaupallista toimintaa. Niin, onko tämä mitä me täällä tehdään, onko tämä kaupallista toimintaa? Että me tässä maksetaan jonkinnäköinen korvaus. Ei ole kukaan tutkinut. Että tavallaan se, että jos te laitatte teidän teoksen tuon NC-ehdon, niin se on aika hankala ihmiselle. Ja myöskin kun te katselette netistä juttu, niin jos se on se NC-ehto, niin teidän pitää oikeasti miettiä, että et voiko joku sitten väittää, että sitten, mihin teitä käytätte, niin tämä on kaupallista. Ja jos on, niin sitten ette saa sitä käyttää. Okei, seuraava kysymys. Sallitteko muutosten jakamisen? Eli kun ihmiset nyt saa muovata sitä yhteiskäyttöä kuitenkin, että mistä tahansa kirjasta saa ottaa valokuvia ja tapetella oman kämppänsä niillä, jos haluaa. Tätä tilaa ei voi ottaa, ei voida nähdä, koska tämä on julkinen tila, mutta oman kämppän voi. Mutta niin, mutta jos nyt tästä ruvetaan jakelemaan julkisesti, niin sallitaanko? Jos te olette meidän ei saa, lisätään NDE-ehto, no derivatives, jolloin ei ole oikeutta tehdä muunnelmia siitä. Ja se oli sillä valmis sitten, että sieltä tuli sitten joko jonkinnäköinen yhdistelmä. Jos muutokset sallitaan, niin sitten kysymys siitä, että tarvitsisi käyttää samaa lisenssiä. Jos tarvitsee sama lisenssi, laitetaan share alike-ehto. Jos ei, niin sitten ei lisätä mitään. Sieltä se tuli se valinta. Se tarvittava tarkka lisenssi, jolla sitten voittaa sen teoksenne julkaista. Yes. Et mun neuvo on se, että NC:tä kannattaa välttää. Sen korvaa aika pitkälle tämä share alike itse asiassa. Siis siten, että okei, tämä ei tästä sitä, että joku ottaa sen teoksen ja siinä muodossa pyytää siitä rahaa joltapulta. Että okei, se niin kuin sallitaan. Mutta että jos on päätellä vaikka sitä, että teette jotain todella laadukasta oppimateriaalia ja julkaista sen netissä sitten Creative Commons Attribution Share Alike -lisenssillä, niin jos sitten joku suuri oppikirja kustantaja vaikka havaitsee, että haa, täällä on hyvä materiaali, tämä me haluamme tähän meidän seuraavaan oppikirjaamme äänkäästä yhdeksi luvuksi, niin tämä tarkoittaa sitä, että se kyseinen oppikirja pitää kokonaisuudessaan julkaista tällä samalla lisenssillä, jolloin he voisivat sitä kirjaa sitten myydä ihan vapaasti. Mutta heidän on myöskin tarjottava se kirja ikään kuin se taittokirjasto, tavallaan se lähdekoodin muoto, vaikkapa teille ja itse asiassa kenelle tahansa maailmassa. Ja te voitte sitten itse sitä kirjasta tehdä oman variaation ja ruveta sitä sitten myymään siellä edelleen samalla lisenssillä. Et käytännössä jos joku iso kustantaja toteaa, että teillä on tosi hyvää matskua, niin ei sitä NC:tä tarvita tämä kysyä, että he siinä vaiheessa soittaa ja kysyä, että no paljon pitää maksaa, että te annatte meille eri oikeudet tämän käyttöön. Näin me olemme parissakin EU-projektissa yrittäneet opettajille vakuuttaa, että ei niitä oppimateriaaleja tarvitse olla NC:llä suojana, koska toi pysäyttää kyllä aika niin kuin ne varmaan sen väärinkäyttö, mitä ne pelkää, että kovalla työllä ilmaiseksi tehty laadukas oppimateriaali päätyy jonnekin ison kustannuksen kirjan osaksi tai minkä liian multimediakokonaisuuden osaksi. Mutta yksittäiset opettajat voivat käyttää ammattikorkeakoulussa tämmöisesti yrityskonsultaatiossa sitä. Niin. Ja siis kyllä munkin luento esitysdioja tai kuvia niistä on käytetty muiden toimesta heidän esityksiensä osana. Osa ihmistä lähettää sähköpostia ja vielä kysyy, että sopiiko, tai ilmoittaa, että olen käyttänyt. Kaikki ei sitä tee, mutta mikäs siinä? Siellä jos on lukee mun nimi. Että tavallaan se, mitä, niin tavallaan se juttu, että miksi tehdään avoimesti verkkoon ihan vaikka avoimesti, niin kyllä se on se, mitä se nyt sanoo, mainetalous. Että vaikka se nyt ei rahaa liiku, niin siinä kasvattaa sitä omaa mainetta, tai voi jotain portfoliota, että tavallaan se avoin sisältö, jonka mä oon nettiin laittanut, niin se nyt osoittaa muille, että mitä mä osaan, missä mä oon hyvä.
Ja sitten tulee kaikennäköisiä kutsuja puhumaan kaikennäköisiin tilaisuuksiin niin kuin tänne. Että tavallaan sillä tavalla siitä, niin kuin, että kyllä se niin kuin loppujen lopuksi sitten palkitsee, mutta että ei tarvitse niin kuin yrittää sillä. Niin, tai siis se, että sen sijaan, että mä pidän sen kaiken sisällön itselläni ja vain minä tiedän, että missä minä olen asiantuntija, niin kun tiedon jakaa muille, niin muut voi siitä hyötyä. Se ei ole muuta pois, mutta sitten saa itsekin jotain. Yes. Tämä vaikuttaa niin selkeämmältä ja yksinkertaisemmältä kuin vaikkapa GPL tai LGPL. Mutta osaatko sanoa, soveltuuko tämä käytettäväksi lähdekoodin jakamiseen? Tämä on tarkoitettu nimenomaan sisällön jakamiseen. Et siinä mielessä, että myöskin nämä kestet, jotkuthan sisältöä kanssa lisenssoi GPL, mikä on siis vähän hassu, koska GPL on nimenomaan ohjelmistojen suojaamiseen. Tiedätkö silleen, että sitä käytetään ei oikein. Että ohjelmistolla on sitten omat lisenssinsä. Itse asiassa voin tilata tuon seuraavan kuvan, jossa on nyt tälle, että mitä oikeuksia erillisyys antaa. Siellä on meinaan, tuossa välissä on New Free Documentation License, joka on tavallaan GPL:stä tehty niin kuin sisällöille tarkoitettu lisenssi. GPL on ohjelmistolle, niin GFDL on sisällöllä. Mutta tästä niin kuin nopeasti näkee, tämä on full copyright. Se ei anna mitään oikeuksia paitsi yksityiskäyttöön muokkaus. Mutta heti jos sitä yrittää sitä muokkauksia julkaista, niin ei onnistukaan. Ei se ole aika selkeä, että ei saa tehdä mitään, mitä ei niin kuin yksityisesti niin omien seinien ulkopuolella. Ja täällä on sitten public domain, joka on siis se, että luovutetaan kaikki oikeudet pois. Tärkeää huomata, se, että Suomen lainsäädäntö ei salli tekijän nimen poistamista. Eli Suomessa ei voi lain mukaan omaa teostaan luovuttaa public domainiin. Että tavallaan se moraalinen vastuu siitä omasta teoksesta, vaikka on sananvapaus, sana vastuu, niin suomalaisessa tavallaan se sun nimes kulkee siinä teoksessa aina, että sitä ei saa ottaa, että sitä ei edes pysty antamaan pois, vaikka haluaisi antaa millään sopimuksella, koska lakiteksti sen sanoo, että siellä se pysyy. Muissa maissa se voi olla vielä. Tuosta mielenkiintoista kyllä, että silloin kun virtuaaliammattikorkeakoulussa tehtiin näitä sisällöntuotantoja ja sitten siinä oli todella hyvin, että saa muokata vapaasti, niin kyllä joku tekijä ainakin sanoi, että missä vaiheessa hän saa sanoa, että pitääkö hänen nimeä enää mukana, kun se on riittävästi muuttunut ja muokkautunut, mutta tämän mukaan se nimi siis olisi siellä aina. Joo. Ja tavallaan näissä, niin kuin just näissä remixauksissa, että jos sitten teosta saa muokata ja julkaista eteenpäin, niin tavallaan siinä pitäisi siis mainita sitten, että kuka sen on alun perin tehnyt ja kuka nyt tämän julkaistu tai tämän muutetun version on tehnyt. Ja jotenkin niin olisi kiva osoittaa, että mitkä ovat sen alkuperäisen tekijän tekosia ja mitkä on uuden tekijän. Etenkin jos se kaverin remmiksissä on tosi huono ja tekee tosi huonoa jälkeen, niin se tietysti just silleen, että se on niin kuin kiva, että mun nimi nyt näkyy tuossa teoksessa. Että niin kuin, mä en tehnyt siihen mitään, kun se ekan sivun. Tavallaan no, se kyllä kuuluisi, että tavallaan se pitäisi pystyä jotenkin niin kuin erittelemään, että mikä on niin kuin kenenkin tekosiasia. Mutta joo, tässä on sitten välissä nämä kaikki eri Creative Commons lisenssivaihtoehdot ja sitten tosiaan New Free Documentation License. Eli siinä näkyy, miten ne non-commercial ja non-derivatives ja share alike siellä vaikuttaa. Kiinnostavaa on havaita tämä, että nämä kaksi lisenssiä on hengeltään identtiset. Eli Creative Commons Attribution Share Alike, eli saa jakaa vapaasti ja muutalle ja jaella kohdalta samaa lisenssiä. Se on tietysti sama kuin tämä New Free Documentation License, jolla on muun muassa julkisissa kaikki Wikipedian ja Wikimedia Commons ja koko Wikimedia-säätiön kaikki sisältö on tällä. Niin. Ja tässä on tavallaan se ehkä vapaiden sisältöjen hankaluus, että kun siinä lisenssissä lukee, että jatketut teokset pitää julkaista samalla lisenssillä. Nyt sitten on tilanne se, että jos sulla on vaikka GFDL-alainen teksti ja sitten sulla on CC by SA-alainen valokuva, niin yritäpäs laittaa ne yhteen. Ei onnistu. Kun se kuva sanoo, että tämä pitää olla CC-lisenssi ja tämä sanoo, että tämä pitää olla GFDL-lisenssi, niin sä et voi laittaa niitä yhteen teokseen, koska minkä lisenssin sä valkkaat silleen. Että se voi molempia laittaa. Ja tämä on tavallaan hassu, kun se henki näissä on se, että tämä on just ok, näin se just pitäisi tehdä, mutta sitten se niin lakiteknisesti ei vaan mene yhteen. Okei, tähän on itse asiassa korjaus, että kummastakin lisenssistä on tullut
Mielestäni molemmista on nyt tullut ulos uusi versio, jossa erikseen lukee, GFDLs lukee, että hei, että jatkoteokset saa lisenssoida joko tällä tai tällä lisenssillä. Nimenomaan tällä yhdellä Creative Commons lisenssillä. Täällä sitten lukee, että joko tällä tai GFDL. Eli nyt ne menee nyt. Eli siinäkin mielessä, kun te mietitte, että millä lisenssillä jotain julkaisette, niin tämä on siinä mielessä aika kiva valinta. Että se tarkoittaa, että se on yhteistyö koko Wikipedian ja kaiken sen sisällön kanssa. Ja tavallaan hyvin lähellä yhteensopivuutta myöskin kaikkien niin kuin GPL-lisensoitujen ohjelmistojen kanssa. Että siinä on se sama henki. Niin tota, siinä mielessä tämä on niin kuin, siinä mielessä aika kovasti suosittelen tuota. Mutta tietysti tilanteesta riippuen, että jos nyt joku teos, josta halutaan, että se on tollasena ja kukaan näin sitä luokkaa vaan, niin sitten vaan ändeitä peliä ja se on siinä. Tämä oli just yksi kysymys, että joku kysyi, että kuka kouluttaa kaikki opiskelijat ymmärtämään, mistä he luokkuu ja mitä he säilyttää itselleen, jos viettää kotossa, niin pannaan kaikki opinnot. Niin. Tässä on sitten Tarmo. Niin. Nämä löytyy tota, netistä. Jos menee SlideShareen hakemaan mut siellä, niin silloin mä viime viikolla olin Kuvataiden Akatemiassa puhumassa tekijänoikeuksista, niin siellä on nämä kaksi kuvaa ainakin. Ja Tarmo. Joo. Niin oikeastaan jatkaa tuosta, eikö se on melkein isompi kysymys, saattaa olla sitten tämmöinen yleinen asenneilmasto, eli se, että tota, kuinka moni opettaja ylipäätään ei välttämättä itsekään heti niin kuin valmis siihen, että niin kuin, jos tekee niin kuin matkun eteen kauheasti töitä, niin sitten niin kuin lähtee jakamaan sitä. Niin kyllä myönnän se, että se olisi kaikkien etu se, että sitä lähtisi jakamaan, koska just tämä esimerkki, minkä kerroit, että joku voi niin kuin kehittää sitä matkua ja sulla silti jää niin kuin oikeudet siihen ja se kehittyy tällä tavalla niin kuin yhteisöllisesti. Tota, mikä teidän mielipide on sitten, niin kuin, mitkä on asenteet tällä hetkellä, että kuinka paljon niin kuin opettajat edelleen istuu sen oman matkonsa päällä? Ja asenteet on hyvin erilaisia. Siis mä muistan, esimerkiksi tuntiopettaja sanoi, että hän myy itseään materiaalilla, että hän ei sitä anna oppilaitokselle. Ja sitten joku opettaja, niin kuin, kun piti, jos ilmoitti olevansa verkko-opettaja, niin piti niin kuin antaa se materiaali. Hän oli itse tehnyt materiaalin. Ja kun hän ei kertoo, että hän on verkko-opettaja, niin se materiaali hänen omansa, hänen ei tarvinnut tehdä näitä tekijänoikeussopimuksia. Mutta sitten mä tein ensimmäisen verkkomateriaali 10 vuotta sitten, ja mä olin auskultoimassa, puhuin siellä sitten tota, muille opettajille siitä materiaalista, ja kysyin, että saako sitä käyttää, noin ohi menneen käytävälle, sitä kuulin vuoden kuluttua, että just tää mun oli jo lähestymistapa materiaali sujuvasti käytetty tuolla Salomia ammattikorkeakoulussa opetukseen monen vuoden ajan, ja sitten mä mietin, että tarkoitinko mä ihan tätä. Mä ajattelin, että no miksi mä en olisi tarkoittanut, eihän se ole muuta pois. Ja samat kollegat meillä käytiin. Ainakaan jos on sun nimi siellä vielä näkyy. Mun nimi näkyy jo sivuilla. Niin tuo siinä on hyvä muistaa just, että se ei ole todettu sen jälkeen jotain pois, jos se antaa pois. Se on jakamista ja sehän ei ole itsellä pois. Niin. Joo. Ja se on itsellä pois silloin, jos olet itse, jos olet itse siellä, sitten siellä niin tulee niin kilpaa tunkea siihen tekee samaa. Joo. Mutta se on vaan vaikea niin jotenkin tajuta. Niin, mutta että se, että niin. En mä näe esimerkiksi, että mä tulen näitä matkuja sitten täällä uudessa henkilöstä käyttämään, että jos joku näistä sitten saa jotain niin oman työn tukea, niin antaa palaa. Joo, ja siis Teemu Arinahan sanoi vuosi sitten, kun hän oli pitänyt luentoa, jotta hän oli siis tuolla tavalla tallettanut ja laittanut nettiin, niin hänelle tuli siis ulkomailta esiintymispyyntöjä useita sitten sen jälkeen. Niin, siis kyllä tota, mitäs tässä nyt? No siis, no, esimerkiksi mä olin viime viikossa Kuvataideakatemiassa puhumassa tekijänoikeuksista remix-kulttuurista, mä laitoin sen diat sinne SlideShareen, sitten Tuija Aalto Ylältä sitten Skypellä tuli maanantai aamulla, kun mä olin nuhapotilana kotona sairauslomalla, niin tuli sitten, että haastattelisin sua meidän 1000 sanaa podcastien aiheesta ja tekijänoikeus. Ja se nyt on sitten, se meni samalla päivänä sitten nettiin asti sekin, niin tavallaan se että sitä mitä laittaa nettiin, niin sitten syntyy tämmöisiä jänniä yllätysyhteyksiä. Joo. Tässä on tietysti se, että mitä ne julkisesti laittaa, että jos ne laittaa esimerkiksi kalvoja, niin mä luulen, että niistä kalvoistahan, pelkästään niistä kalvoista, slideshowsta, siitä on hirveän vaikea lähteä mitä niin joku toisen opettamaan, koska sehän ei ole se kaikki, sitä vaikuu oleelliset jutut. Mutta sitten se toinen juttu on, että jos mietin, että niitä ei saa, mä olen aikanaan nähnyt sen sun piilomateriaali, että sehän tavallaan on ikään kuin lähes niin kuin oppikirja. Nyt teette kirjallisuus. Niin, jolloin tavallaan
sellaisesta lähtee opettamaan, niin sehän sitten jo onnistuu. Että kysymys on niin kuin siitä, että, että mikä on se taso, mitä laittaa jaettavaksi. Joo, tuossa on varmaan iltapäivä, jos siitä Lemintistä puhutaan, niin siellähän on mahdollisuus opettajia jakaa materiaaleja ja kertoa, miten niitä käytetään. Ja sitten joku voi esimerkiksi, jos niillä on jotain suomenkielisiä materiaalia, niin kohta joku tekee sitten englanninkielisiä tai ties minkä kielisiä.